fast, never finish. Just a vision, gotta keep myself together. Lot of cams on a vision, baby, killing all my summers. So I'm not even a vision, put a whole smile on the hand, cracks for a vision, yeah. No niin, tervepä terve, meillä sen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että esitellään mun kaveri antamat synttärilahja. Joo, tämä on aika lyhyt video, mutta ei anneta se häiritä. Eli joo, mä kävin tuolla tätitykö tänään ja mä sain jo etukäteen synttärilahja. Ja mä sanoin, että mä tykkään näistä synttärilahjoista, mitä te kohta näette. Että joo. Kyllä. Aloitetaan video. Popeta, hallelujaa, levy. Ja mä kerron, nyt kun mä sain tämän levyn, ja tässä on mun lemparibiisi, tää 4711. Kun mä kuuntelen Spotify-versioita, Spotifysta tietysti, niin siellä pätkäisee tää biisi niin alkukohdassa. Niin se ei edes huomaa, mutta se ärsyttää jotenkin sen pätkäisen. Nyt mä saan kuunnella niin paljon kuin sielu lystää ilman, että pätkäisee. Että tää on siitä hyvä, että mä sain nämä levyn, Popeda halleluja levy. Ei halleluja. Joo, tää on 5/5 levy. Tässä on ihan hyviä biisejä, varsinkin toi 4711. Ja tuossa on Kostelo Hautamäki toi missing mä epäilisi. Ja toi jopa te. Joo, onneksi mulla stereosoittiin. Niin pystyy kuuntelemaan Popedaa niin perusti. Sitten ennen Popedaa kaasua levy sain. Popeda ei oo valoo albumi. Tässäkin pari hyvä biisiä. No ne näette jo. No, takapenki puukien Pauli, pikku Pauli. Lauri Moskovassa, Pantiitin polkka, Paukeina Rämina ja Apeli ja Riina, surullinen tarina. Se on kyllä hyvä. Ja sitten noi Hullu tarttui kirveeseen, sekin on kyllä hyvä biisi. Sitten mä sain Pate Mustajärvi soolo-levy Ollaan ihmisiksi. Joo. Ilmeisesti tuossa on Pate Nimmar. Sanat on vai Juisen sanat. Ja musiikki on hyvä asento ja ole ihmiseksi. Ja tää on joku coveribiisi, tai coverilevy. Tuo on vähän koppa hajonnut, mut ei se mitään tärkeää, vaan on se, että musiikki toimii.
Mutta joo, tää video oli tässä, se on moro. Tilatkaa, please!